Tämä ohjaus hirveän tarkkaan. Joo. Olisi varmasti jossakin karilla jo. Jolla kaikuluotaan ja navigaattori, että löydetään takaisin. Nyt on vielä tuolla minun kännykällä. Vetämään niin reisillä on. Ei yhtään kyllä ota reisille. Otappa komien pieltä tuolta on. Mut sitten tää vene ei liiku mihinkään. Oota, missä se koli on? Se on tuolla. Mie käännän sinne. No, koneet sammuu. Koneet teki ulkoa. Merihädässä. Nyt ajelee. Ajelehtii, mutta onneksi pinnalla. Toistaiseksi. Varo. Otettiin siellä. Joo. Polje. Joo, ja. Joo, veuta tosta. Vähän kuulua. Tämähän on paljon. Siellä jarrutit äsken kun poljettiin yhdessä, kun tää on paljon kevyempi nytten polki. Tämähän menee aivan hulluna nyt. Siellä jarrutit siihen. Kato kun mennään saatana vesiskootterivauhtia kautta. Aivan eri. Saatanamoiset aallot. Kohta tulee meri kipeäksi. No tulee. Itekin voi tulla kipeä. Nyt tulee iso. Tulee tsunami. Hörppä. Ne oli meidän omat aallot, ne tuli vastaan kun kierrättiin. Niin, kun me niin paljon Niin. Aivan. Ohjaappa keula aaltoihin. No minä yritän. Ohjaa. Laaja. Älä kylki. Mulla on vähän laajat liikkeet. Kato mikä keula on. No hirveä. Otetaanko me tuo vene? Viepä polkasen sen kiinni tuosta. Älä kysymästä mihin se on menossa. Alkaako vähän Miten rantautuminen sujuu. törmätäänkö vai ei? Minä aika sellainen kokenut merikapteeni kumminkin, että isompiakin polkuveneitä ohjastan. Mä oon kattonut monta videoa, kun Siljalainen rantautuu. Pitää vähän tulla sillai. Sitten välillä pitää vähän peruutella, kato hidastaa vauhtia. Et ei rysäytetä siihen laituriin niin kuin täysillä. Kuka se ottaa kiinni tuosta? No siirryt kiinni. Ai niin. No en minä täältä yllä. Otapa kun minä ohjaan ne. Hiljennä. No. Kato, meni ihan eka kerralla.
Oho. Oi kyllä niin nätisti. Eikä tullut edes vauriota. No ei laituihin tietenkään. eikä venheessä. Ei, kato, taito se on mikä ratkaisee.